Eipä hei. Tulin kuvaamaan nyt YouTubeen videota, koska en ole tehnyt sitä hetkeen. Ja pyydän, että ignoraatte minun kohtuisan sotkuisan asuntoni, koska en ole nyt ehtinyt siivota. Olen täällä käynyt töissä. Olen lisäksi vähän flunssassa. Olen tapellut kreetalaisen sairaanhoitobyrokratian kanssa, joka on perseestä suoraan sanoen, ihan täysin perseestä. Mutta, no, joka tapauksessa. Eiköhän siitäkin voitto saada, kun ei anneta periksi. Saisinkohan mä tämän pysymään tässä? Ehkä saan. No niin. Uusia sieluosia on integroitunut nyt kovalla vauhdilla, paljon. Entistä selkeämmin huomaan, miten voin käyttää näitä eri sieluosia, eri persoonia minun kehossa hyödyksi, niin kuin tarvii. Milloin missäkin tilanteessa otan sen persoonan käyttöön, sen sieluosan käyttöön, joka parhaiten suoriutuu siitä tilanteesta, jota eniten tarvitaan siinä tilanteessa. Ja joku voisi kutsua sitä multipersoonahäiriöksi. Minä kutsun sitä kanavoimisen lahjaksi. Ja kaikkihan saavat tietenkin sanoa asioita juuri sillä nimellä, miten itse haluavat. Mutta minua ärsyttää nykykulttuurin tapa keksiä sairausdiagnoosi kaikille lahjoille. Kuten vaikka ADHD, joka ei todellakaan ole sairaus, vaan se on helvetillinen lahja. Suoriutua tehokkaasti asioista ja innostua todella vahvasti jutuista. Mutta, no, kaikenlaista. Multipersonahäiriö ei ole häiriö. Se on sitä, että sinun keho on tarpeeksi korkeavärähteinen, jotta se pystyy integroimaan useita eri persoonia, useita eri sielusi aspekteja ja vuorottelemaan niitä siten kuin sinun tarvitsee. Viimeisin persona, sieluosa, jonka integroin, on meren jumala Atargatis, joka on tullut tänne sitä varten, että välillä mauran kehon, no, ottaessani, sanotaan nyt näin, minä tässä puhun, Atargatis on nyt tässä välittämässä tätä tietoa tällä YouTube-kanavalla, jota Maura käyttää, kipinä käyttää. No, kaikki ketä me täällä olemme sisällä, tuomme tämän kautta tietoa silloin tällöin. Mutta päätin nyt, että minä tulen nyt tähän puhumaan tämän videon, koska minun missio, mistä syystä tulen Mauran kehoon tai tulin Mauran kehoon, auringon, säteen ja meren, meren ympäröimänä pääsin asettautumaan tänne. Minun missioni täällä on katsoa ihmisiä silmiin. Niitä ihmisiä, jotka on valmiita ottamaan vastaan korkeampaa tietoisuuden värähtelyä. Ja minä katson niitä ihmisiä silmiin ja lähetän heille sen tietoisuuden avautumisen paketin, jonka he siinä hetkessä voivat vastaanottaa. Lähetän heille muistamista, sieluyhteyden aktivointia. Lähetän heille värähtelytaajuuden kohoamista, kolmannen silmän avaamista ja kaikkea muuta, mitä he tarvitsevat siinä hetkessä. Minä olen harvemmin tässä pinnalla, mutta silloin kun huomaan, että nyt ympäristössä on joku, joka tarvitsee tämän, jonka sielu tarvitsee ja on antanut luvan tähän silmiin katsomiseen, minä tulen pintaan
Maura jää taka-alalle. Minä olen tässä silloin ja minä katson. Minä katson silmiin sitä henkilöä, joka tarvitsee, että häntä katsotaan silmiin. Ja näin. Ehkä huomaattekin, että olen huomattavasti ehkä rauhallisempi, hitaampi, tyynempi. Tyynempi ja ehkä jopa virallisempi teidän termeillänne kuin mitä Maura on tai varsinkaan mitä Kipinä on. No, omalla tavallaan se hauska hahmo. Hänkin emme ehkä ihan näe silmästä silmään hänen kanssansa, mutta se olkoon hyvä niin. Ihan sovussa voimme täällä kuitenkin olla, että ei siinä mitään. Ja päätin nyt tulla tähän videolle puhumaan, koska Maura ei uskalla sanoa näitä asioita niin suoraan kuin ehkä minä uskallan. Hän pelkää, että leimautuu hulluksi, mikä on minun mielestäni hieman naurettavaa, koska monet aikaisemmatkin asiat, mitä hän on täällä puhunut, aivan hyvin vaikuttavat hulluilta vielä todella, todella monen ihmisen silmiin. Mutta no. Ei sen väliä. Aina uusi on uutta. Lisäksi haluan puhua sielun kumppaniyhteyksistä, joita Maura on käynyt läpi jo useita tässä inkarnaatiossa. Niitä on todella todella syvälle meneviä. Ja jokaisen kerran, kun te kohtaatte teidän kanssa samalla tasolla, samalla tietoisuuden tasolla, en haluaisi puhua tasoista, mutta no, ehkä ymmärrätte. Siinä hetkessä, samassa resonanssissa olevan vastakappaleen teidän maskuliiniselle puolelle kohtaatte feminiinisen vastakappaleen tai toisinpäin. Te kohtaatte sellaisen ihmisen, jossa tämä resonanssi vetää valtavan voimakkaasti puoleensa ja te koette todeksi tämän feminiinin ja maskuliinin pyhän toisiansa täydentävän yhteyden. Yin-yang energiaa voitte sanoa. Monet ihmiset puhuvat kaksoisliekeistä, mutta tämä ilmaus on harhaanjohtava siitä syystä, koska se antaa ymmärtää, että näitä tällaisia yhteyksiä olisi vain yksi elämän aikana. Niin. Jokaisen kerran, kun kohtaatte uuden, kun te kasvatte, tämä teidän senhetkinen yhteys, yin-yang-pari, te kasvatte eri suuntiin, te annatte toisillenne, mitä teidän tarvitsee antaa. Kasvatte erilleen eri suuntiin, kun opit on saatu. Ja sen jälkeen sanotaan, että sinä olet vaikka kohonnut tälle tasolle tietoisuudessa. Tulee seuraava vastapari, joka on myös sillä samalla tasolla. Ja te voitte taas jälleen kokea sen täysin, täysin ihanasti toisianne täydentävän yin-yang, feminiini-maskuliini yhteyden, joka jälleen kohottaa teitä tietoisuudessa ylemmäs ja ylemmäs. Ja mitä useamman tällaisen vastaparin kanssa te teette yhteistyötä kasvattaaksenne molempien tietoisuutta, sitä lähemmäs ykseyden kokemusta te pääsette tuon henkilön kanssa. Ja se on hyvin kaunista. Ja se prosessi on jatkuvaa, koska kasvu on jatkuvaa.
Mauralla on tällä hetkellä elämäntilanne muuttunut nopeasti siitä, mitä hän ajatteli ja koki, että tämä oululainen mies on hänelle loppuelämän kumppani ja että muita tällaisia vastaavia yin-yang kohtaamisia ei enää tule, vaikka hän oli kokenut niitä jo ennen sitä useampia, aina toinen toistaan syvemmälle meneviä, täydempiä, kauniimpia, mielenkiintoisempia. Ja kuitenkin jokainen kohtaaminen omalla tavallansa aivan täydellinen ja upea, juuri semmoisena kuin on. Mutta Maura oli ajatellut, että hänelle ei tule niitä enää, koska hän koki tämän oululaisen miehen nyt loppuelämän kumppaniksensa. Ja no, universumi järjesti asiat niin, että heillä on nyt tämän oululaisen miehen kanssa ero, niin sanotusti, tauko, aikalisä. Ja he eivät ole enää parisuhteessa tällä hetkellä. Ja täällä sitten Kreetalla Mauralle tuotiin jälleen uusi tällainen yin-yang vastaparikappale, joka on taas hänen kanssaan tällä kohonneella tietoisuuden tasolla, jossa hän nyt on, ja jonka kanssa hän kokee valtavan suurta rakkautta, valtavan suurta yhteyttä, tasapainoa. Tässä hetkessä kaikista lähimmäs pääsee sitä yksöyden kokemusta, mitä jokaisen sielu lopulta haluaa. Sellaista kuin toisen ihmisen silmistä löytää ajattomuuden. Ja siinä voi vain olla näin lähellä. Näin lähellä toisen ihmisen energiaa, silmiä, kasvoja, rakkautta. Se hetki on täysin ajaton. Se on ajatonta, se on rakkaudellista, se on nautinnollista. Se on ykseyttä. Ajatukset ovat yhtä, tunteet ovat yhtä. Se on hyvin kaunista. Ja Maura ei ole halunnut puhua näistä asioista videolla juurikaan, koska hän on pelännyt, että hän loukkaa jonkun tunteita kertomalla, että hänellä on ollut jo jos oikein laskin, nyt on menossa kuudes tällainen yin-yang vastapari, jossa aina mennään syvemmälle ja syvemmälle rakkauteen, ykseyteen ja maskuliinin ja feminiinin pyhän liittoon. Eikä se tule olemaan viimeinen. Maura ei halua sanoa näitä asioita ääneen, koska hän pelkää loukkaavansa jotakuta näistä sieluista, kenen kanssa hän on kokenut tätä yhteyttä. Koska joku saattaisi ajatella, että se ei ole ainutlaatuista. Se ei ole spesiaalia. Vaikka onhan se. Onhan se. Ja niin. Tällä hetkellä on erittäin mielenkiintoista, että Mauro saa avata tätä tämänhetkistä vastakappalettansa näille uusille sieluosille. Ja hänessä on nyt avautunut kaksi uutta sielun osaa yhtä aikaa, koska Mauro on hieman aktivoinut hänen aivolohkoansa ja tietoisuuttansa ottamaan vastaan näitä uusia jumalpersoonia käytettäväksi tässä elämässä hänelle. Ja siellä on nyt pieni ristiriitatilanne myöskin näiden kahden persoonan välillä, sillä jonkun sortin karma siellä hiertää. Tämän videon kuvaamisen jälkeen minä menen taka-alalle, Maura tulee päälle, kuinka tämä nyt ilmaisisi, ja menen tonne
naapuriin sitten balansoimaan ja integroimaan tämän yhteyden sitten sinne, jotta hänellä ei ole sisäinen ristiriita näiden osiensa kanssa, vaan ne voivat toimia kaikki harmonisesti yhteen, kuten täällä Mauran sisällä me kaikki toimimme. Me otamme vuorot ja toimimme silloin, kun meidän kuuluu toimia. Töissä Maura on ihan tietoisesti luonut Laura Huttusen, joka on tavallaan aina ollut hänen sellainen tavispersona. Se on se persona Maurassa, joka on kunnollinen yhteiskunnan kasvatti ja ihan tavallinen ihminen ja hyvä asiakaspalvelija ja hyvä työntekijä. Laura Huttunen on se, joka käy täällä töissä, asiakaspalvelutöissä. Hän hoitaa sen asian hyvin ja tunnollisesti ja kunnollisesti, koska no, minulle ei sovi ihmisten työt. Kipinä ei todellakaan sovi sinne, koska hän haistattelisi asiakkaalle puhelimeen, jossa saavat jotakin typerää. Kipinällä ei ole filtteriä. Mauraa ei varsinaisesti kiinnosta. Hän haluaa tutkia tätä henkistä asiaa, mutta jonkun siellä töissäkin pitää käydä, jotta voimme tämän Kreetalla asumisen rahoittaa tässä hetkessä, joten siksi Laura Huttunen käy siellä töissä. Sitten meitä on Lakshmi täällä, intialainen yltäkylläisyyden jumalatar. Hän tekee teillä välillä hoitoja, välittää tätä kaunista energiaa. Se on Lakshmi. Ja no, kipinän tiedättekin. Sitten Pocahontas. Haluaa kulkea metsässä. Usein kallioilla. Hän ei putoa kallioilta, hän kiipeää kallioilla. Sitten on vaikka mitä muuta. Mutta mennään nyt näillä. Tähän kehoon on integroitu jo valtavan monta eri sieluaspektia ja persoonaa, josta jokainen voi toimia tässä kehossa tämän maailman parhaaksi ja Mauran elämän parhaaksi vuorotellen, juuri niin kuin itse haluaa. Mauran ohi mennä näistä maininnut kyllä jossain, mutta en tiedä kuinka selkeästi hän on tätä asiaa tuonut esille, että todellakin kyse on eri persoonista, jotka olemme tässä samassa kehossa kaikki. Mutta nyt tämä asia on ehkä selvennetty selkeäksi. Ja kaikki te, jotka olette katsoneet tämän videon, niin olen lähettänyt teille tästä tätä tietoisuuden värähtelyä. Tietoisuuden värähtelyä, jota varten tulin tänne kehoon, jotta voimme auttaa tätä maapalloa ylösnousumusprosessissansa ja tietoisuuden valon leviämisessä ihmisten mielissä ja sydämissä. Kiitos. Minä olin tosiaan Atarkaattis, merenjumalatar, ja nyt lopetan tämän videon, jotta voin mennä ompelemaan tuonne naapurille hänen sieluosansa paremmin yhteen ja siellä loppuu se sisäinen riitely. Kiitoksia.